tässä videossa nyt puhun jonkin verran tästä opetustyöstä, jota olen nyt saanut harjoittaa noin 11 vuotta. Jumalan suurta armoahan se on ollut. Noin 9 vuotta siellä kotisuomessa ja noin 2 lukuvuotta täällä Filippiineillä. Minun on täytynyt paljon rukoilla Jumalalta armoa ja voimaa tullakseni toimeen oikein erilaisten oppilaiden kanssa. Ennen varsinaisen opetustyön alkua niin olin yhden lukuvuoden erään helsinkiläisen yksityiskoulun palveluksessa koulunkäyntiavustajana. Tarkemmin sanottuna erityisluokan avustajana. Ja siellä nyt jonkin verran opin näitä erityispedagogisia taitoja, vaikka erityisopetus todellakaan ei minun alaani ole. Niistä jonkin verran ollut hyötyä sitten, kun olen sijaistanut erityisopettajia ja sitten luokan ja aineen opettajia. Yli 80 koulussa olen tähän mennessä ollut opettajana tai sijaisopettajana. Olen toki useita kasvatustieteen kursseja suorittanut ja toivottavasti työn ohella pystyn suorittamaan jonkinlaisen kasvatustieteen arvosanan sitten tulevina vuosina. Ja tärkeää on olla kärsivällinen ja tosiaan rukoilla paljon, kun sinne kouluun menee opettamaan erilaisiin luokkahuoneisiin erilaisten oppilaiden pariin. Ja pyrkiä ymmärtämään asioita oppilaiden näkökulmasta. Toisaalta tarvittava järjestys on pidettävä luokkahuoneessa. Muuten opetustyöstä ja opiskelusta ei paljon mitään tule. Ja se tietysti on tärkeää, että on sitä niin sanottua pilkettä silmäkulmassa, jota ilman voi opetustyöstä tulla vähän liian raskasta ja ankeaa. Eräs vaara opettajilla on se, että ollaan liian ankaria, eikä oteta huomioon oppilaiden tätä psykologista puolta, sielun elämää, ja liian helposti rangaistaan sitten erilaisista rikkeistä silloinkin, kun oppilas ei ole tahallaan häirinyt opetusta. Tietysti se äärilaita on se, että annetaan kaiken vaan mennä ja annetaan periksi oppilaille silloin, kun he mankuvat, että ei läksyjä tänään ja niin edelleen. Jonkinlainen kultainen keskitie tulisi löytää ja tärkeää olisi se, että ei jäätäisi yksin siinä kouluyhteisössä, että löydettäisiin Jumalan armosta ja avulla joitain luotettavia ja sydämellisiä ja avuliaita ja vilpittömästi itsestä välittäviä opettajatovereita ja muita työtovereita. Ja sitten tosiaan se, että oppilaat tulisi pyrkiä motivoimaan aina yrittämään parhaansa ja sitten olla nöyrästi valmis ottamaan heitäkin vastaan palautetta ja aina pyrkiä parantamaan sitä opetustyötä, kehittymään opettajana ja ihmisenä. Tietysti pyrkiä kannustamaan oppilaitakin kehittymään oppilaina ja ihmisenä. Ja vilpittömästi iloitsemaan kaikista edistysaskelista, joita nähdään niin oppilaiden parissa kuin työtovereidenkin parissa. Pyrkiä toimimaan koulun parhaaksi ja ennen kaikkea, jos ollaan elävässä uskossa Jeesuksen, niin pyrkiä olemaan hänen palvelijoitaan myös kouluissa, myös opettajia. Tietysti valmistella oppitunnit ja kokeet, pistokokeet, projektit,
ja muut arviointiperusteet huolellisesti ja ajoissa, kurssisuunnitelmat ja niin edelleen. Ja ollaan valppaina ja tarkkaavaisina noissa opettajien kokouksissa ja käyttää sitten huolellisesti harkittuja puheenvuoroja, asiallisia ja rakentavia puheenvuoroja, vaikka ei sitten niin usein niitä käyttäisikään. Ja olla tosiaan kiitollinen Jumalalle lahjoistaan, hänen kaikista hyvistä lahjoistaan, kuten kyvystä opettaa, kyvystä arvioida, kyvystä oppia uusia asioita ja ajatella erittelevästi ja huolellisesti ja syvällisesti. Se olisi tärkeää, että olisi riittävä kunnioitus ja välittäminen ja myötätunto ja luottamus opettajien ja oppilaiden välillä. Sitä usein puuttuu, varsinkin länsimaissa ja voi sanoa suurella surulla siellä koti-Suomessakin, erityisesti Helsingin seudun peruskoulussa, jossa itse paljon näitä opettajan sijaisuuksia tein useiden vuosien aikana. Jumala auttoi sillä tavalla, että suoriuduin ainakin kohtalaisesti tai tyydyttävästi tästä työstä, varovaisestikin arvioin. Ja kyllä minä omien muistikuvien mukaan enemmän sain niitä opettajilta, joita sijaistin, myönteistä kuin kielteistä palautetta. No, monet eivät antaneet ainakaan suoraan palautetta minulle, mutta siis moniin kouluihin minua pyydettiin uudestaan sijaiseksi. Kymmeniin kouluihin. Se on valitettavaa, että Suomen sinänsä rakenteeltaan ja päämääriltään hieno koulujärjestelmä näyttää jättävän Jumalan oikeastaan kokonaan huomioimatta. Ja se on mielestäni eräs suurimpia syitä, ellei peräti suurin syy näihin työrauhaongelmiin, opettajien loppuun palaamiseen, heidän siirtymiseensä joko muihin ammatteihin tai sitten jäämisensä pitkemmille sairauslomille tai virkavapauksille tai sitten siirtymisensä muunlaiseen opetustyöhön, esimerkiksi peruskouluista lukioihin, ammattikouluihin, ammattikorkeakouluihin, yliopistoihin, korkeakouluihin, kansanopistoihin, työväenopistoihin, kansalaisopistoihin tai sitten vaikkapa yrityskouluttajiksi. Että tämä on niitä ikäviä lieteilmiöitä. Kaikkialla tietenkään tilanne ei ole yhtä huono pääkaupunkiseudullakaan. Ja erityisesti pikkukaupungeissa ja sitten maalaiskunnissa voi olla selvästi parempi työrauha peruskouluissa, jopa yläasteillakin, kuin sitten suurissa kaupungeissa. Ja sitten tosiaan oppilaidenkin tulisi, samalla kun he antavat sitä palautetta opettajille, ja he saavat antaa toki. Varsinkin jos se on asiallista ja rakentavaa, siis sen tarkoituksena on auttaa opettajia suoriutumaan paremmin siihen työstään, niin hekin joskus siis jonkin verran tai selvästi enemmän miettisivät asioita myös opettajien näkökulmasta. Siis voi olla, että joskus he eivät opi tai koe oppivansa mitään arvokasta opettajien tunneilla, mutta sitten pitäisi miettiä keinoja, joilla nämä opettajat voisivat muuttaa opetustaan niin, että nämä oppilaat oppisivat sitten riittävästi arvokkaita hyödyllisiä asioita näiden opettajien tunneilla. Jos vaan sanoo, että minä en opi mitään sinun opetustyylilläsi, niin se ei opettajalle hirveästi anna keinoja sitten muuttaa sitä opetustyyliä. Paljon rakentavampi tapa olisi sanoa, että hei opettaja, voisitko muuttaa opetustyyliäsi tällä ja tällä tavalla, niin että minäkin oppisin jotain hyödyllistä tunnellasi. Siis ymmärrän, että yrität parhaasi sillä opetustyylilläsi, joka sinulle näyttää olevan luontevin, mutta minä haluaisin erilaista opetusta ja olen valmis auttamaan sinua, antamaan sinua vinkkejä. Ja sitten tietysti opettajilla, varsinkin niillä, jotka ovat
kiertäviä sijaisopettajia, niin kuin minä aikoina niin olin siellä Suomessa pitkään. Ja tai sellaisia, joilla on kiertävä virka, tai sitten opettajia, jotka yleensä yhden tai kahden lukuvuoden välein jostain muusta syystä vaihtavat koulua tai uusia, kysyä oppilaita ja tarvittaessa tietysti opettajatovereita, millä tavoilla heidän edeltäjänsä ovat opettaneet näitä oppilaita. Ja sillä tavalla voitaisiin sitten muokata niitä opetusmenetelmiä sellaiseksi, että olisi riittävä pedagoginen eli opetusopiminen jatkumo sen edellisen opettajan opetustapojen ja uuden opettajan opetustapojen välillä, niin että oppilaat pysyisivät kärryillä haluaisivat oppia. Ja tietysti niitä oppilaita, joilla on sisäisiä ahdistuksia ja ongelmia esimerkiksi perheessä tai suvussa tai kaveripiireissä tai harrastuksissa, joka tapauksessa yksityiselämässä, niin toki heitä tulee tukea, tulee ymmärtää, joskaan tietysti varsinkaan röyhkeää ja väkivaltaista uhkailevaa häiriökäytöstä ei koskaan tule sietää. Mutta sitten tarvittaisiin riittävästi näitä koulutettuja koulupsykologeja, kuraattoreja, oppilashuoltoryhmiä ja niin edelleen. Ja kristilliseltä kannalta katsoen sielunhoitajia, jotka Jumalan avulla olisivat erikoistuneet varsinkin koululaisten ja sisäisten ahdistusten hoitamiseen. Ja tämä sitten vaatisi sitä, että kouluilla olisi selvästi läheisemmät suhteet eri kristillisiin seurakuntiin ja muihin yhteisöihin. Nyt valitettavasti tuppaa olemaan niin, että sikäli kun on suhteita ollenkaan, niin on näihin paikallisiin luterilaisiin seurakuntiin. En sano, etteikö sekin voi olla hyvä, mutta on toki muitakin kristillisiä yhteisöjä, joihin tulisi olla yhteydessä. Ja sitten se, että ne oppilaat, jotka tahallaan toistuvasti ja röyhkeästi ja ylimielisesti rikkovat koulun sääntöjä, nauravat varoituksille ja huomautuksille, ojennuksille ja mahdollisille rangaistuksille, ja joilla ei ole mitään todettua oppimisongelmaa, keskittymisongelmaa, eikä sitten jotain yksityiselämän häiriötilaa, joka jossain määrin tekisi ymmärrettäväksi tällaisen käytöksen, vaikka ei tietenkään hyväksyttäväksi, niin vakavasti ehdottaisin harkittavaksi sitä, että heidät erotettaisiin kerrallaan ainakin 6 kuukaudeksi tai pahimmissa tapauksissa jopa 9 kuukaudeksi koulusta, siis tavallisesta kouluopetuksesta ja opiskelusta. Heidät tarjottaisiin sitten mahdollisuuden mukaan kotiopetusta, laitosopetusta tai jotain muuta yksityisopetusta. Tai vaikka internetin kautta tarjottavaa opetusta. Että on hyvin suuri huolenaihe ja murhe minulla, että Suomen sinänsä hienoa koulujärjestelmää vaikeuttavat tällaiset häirikköoppilaat, jotka siis ilkeyttään yrittävät turmella opettajia, varsinkin sijaisopettajien oppitunteja opetusta. Ja yrittävät provosoida sellaisia tilanteita, joissa sitten opettajat tai sijaisopettajat joutuvat turvautumaan voimakeinoihin, että saisivat syyttää heitä pahoinpitelystä. Ja tietysti videoivat tai sitten haluavat kaveriensa videoivan tällaisia tilanteita ja lataavan ne internettiin. Mutta Jumala siunatkoon, varjelkoon, auttakoon ja muuttakoon esimerkiksi Suomen kouluja ja koulujärjestelmää, opettajia ja muuta henkilökuntaa ja oppilaita ja tietysti heidän läheisiään, vanhempiaan, sisaruksiaan, sukulaisiaan, ystäviään, tuttaviaan, niin jopa vihollisia. Jumalan siunaamaa ja virkistävää antoisaa kesälomaa ja selvästi rauhallisempaa ja jos mahdollista siunatumpaa uutta lukuvuotta sinne kotisuomeen.